Niin, termosta. Nyt on laitettu haukivehkeet ainakin hetkeksi naftaliiniin ja siirretty jokihommiin. Eli nyt ollaan Äyskoskella. Kesäkuun 1. päivä kyseessä ja tässä on päivä nyt kalasteltu ja aika hyvin ollut actionia. Eli nyt kalastellaan tommosilla, eli streameria ja nymfivehkeillä. Todella nättiä kalastusta, tykkään. Ja mukavaa, kun ei tarvii ajella nyt mihinkään veneellä. Voi vaan kahlailla ja naatiskella luonnosta. Tossa itse asiassa just töyräsäskö, todella komea kala niskalla, kun samalla kun aurinko laskee, niin mikäs tän parempaa. Nyt piti vaihtaa peruke vaan, että huomasit siinä tuulisolmu, niin ei käy klassiset. Jotain oppinut joistain lohireissuista esimerkiksi. Ei mitään. Let's get it. Jahas, kokeillaan kärkeä tällaista Jarpan kettua pienellä miksillä. Voi olla hyvä. Ei kestänyt montaa minuuttia luvan alkamisesta, kun perhoani jo vietiin. Nättiä. Kaunis pikku taimen. Yeah. Hyvin alkoi. Sitten lähtee. Missä taimen? Se taimen. Iso taimen, missä? Ei siellä, kun tuolla. Sitten tärähti, ja kovaa. Olen monta isoa kalaa, muun muassa jalkaluokan lohia väsytellyt tällä vavalla. Ja kun vapaa on näin mutkalla, tiesin varmasti, että kala on iso, vähintään 60 senttiä. Rock and roll! Hyvä kala. Käsien tarinasta tietää myös, että kala on melko varmasti aika suuri. Vittu! Se oli hyvä! Komia kala oli just kiinni perustinselissä. Se on sellaista. Välillä natsaa, välillä ei. Uutta matoa koukkuun. Muuten pikkasen erinäköistä toi nymfikalastaminen kuin meikäläiselle tossa maailmanmestarilla. Perukesiimana itse käytän tollasta, niin ei ainakaan siitä jää sit kiinni hommat. Et toi edellisen kalankin kanssa toi Heikkisen Jari sanoi, että koukku joustaa liikaa. Eli kaikki perhotuusiksi. No, talvella on sit aika. Isot pojat olivat kehuneet, että streameria kannattaa uittaa kuolleen uiton tekniikalla.
Tämä itse asiassa osoittautui todella tehokkaaksi tavaksi, niin kuin kuvissa näkyy. En oikeastaan tee perholla minkään näköistä liikettä. Loppupeleissä kalastin tällä taktiikalla koko kauden. Ei pysy! Ei pysy, niin ei pysy! Todella hienot värit. Pistetään poika takas saunomaan, niin sanotaan. Se oli tää päivä tässä. Isot pojat jäi vielä joelle kalaa, mutta itse on kyllä tykännyt enempi päivisin kalastaa joella. En tiedä mistä johtuu, mutta aina on ollut enemmän niitä onnistumisia päiväsaikaa. Joten päätin mennä koiran viereen makkaamaan. Sitten aamulla reippaana takas joelle. Hauska päivä, paljon oli actionia. Se on yhteensä 6 kalaa kiinni, josta 2 sain ylös. Eli ihan jees. Nyt jos yhden isomman huomen sais vielä ylös, niin olisi tyytyväinen. Uusi päivä, uudet kujeet. Eilinen yö oli tosiaan todella haastava. Ees maailmanmestari, niin Jari kairas muutama kala aamu 4-5 huijakoilla. Itse meni yhdeltä nukkumaan, mutta olisi kiva saada nymfillä tai larvalla joku kala, kun tuota streameria tosiaan tulee heitettyä se 80-90 päivää vuodesta, niin toi lirkkiminen kiinnostelee. Vaikka harjus. Aamupalaa syödessä oli hyvä lueskella laatukirjallisuutta aiheesta. Sitten olikin aika laittaa opit testiin. Komea kala. Harri. Semmonen, nättiä. Tommonen. Siinä oli kauden eka nymfikala. Nättiä. No niin. Nyt on hyvä kala. Taime. Rock and roll.
Rock and roll. Ei joku helvetillinen harjus. Karmee. Oi jumala, mikä kala. Hirveä. No siinä. Hei hei. Se on harjus. Hyvin näki kun tälläs. Jäi heinääkin. Se taisi lähteä sinne sekalle. Se läks. Ei on siis taine. Ihan kirkas taine. Kato miten hieno. Niin. Nyt saattaa olla parempi. Nyt saattaa olla parempi kala. Jopa hyvä harjus. Hyvä harri. Komea. Komea harjus. Oi, oi. Oh. Siellä. Karmea. Varmaan lähempänä 50. Tommonen. Kunnon lapio. Jahas, se oli tällainen reissu. Tämä Äyskosken rypistys. Hauskaa oli. Semi vaikeeta. Mä veikkaan, että kun on ollut niin kylmä kevät, niin ei ole noin kalat ei oikein ollut niillä peruspaikoilla. Paljon nähtiin isoja kaloja tuolla pikkuliruissa ja oikein suvannoissa. Ja, pari isompaa tietysti tippu, mikä kuuluu lajiin. Ja pari ihan ok kalaa sai, että pitää olla ihan tyytyväinen. Ja sitten se aamu oli hauska, kun noit harjuksia kävi lirkkiin. Niin ihan, sanotaanko, että lähestulkoon tavoite täytty. Pitää aina jäädä vähän hampaankoloon. Kyllä täällä selkeästi ihan hyvin näitä kaloja on täällä, että on vaan kylmä kevät ollut, niin pitääpä tulla ensi vuonna uusiksi, mitä luultavammin. Hauskaa homma. Sitten seuraavaksi lähdetään varmaan, katsotaan, en tiedä, jotain, kohta juhannustanssit.